Tervetuloa mukaan. Nyt on rekordi päällä ja mä laitan tässä ensimmäisen sivun tänne näkyville. Ja tässä ei ole missään tapauksessa kaikkia variantteja, minkälaisia perheitä on, mutta tässä on muutama kuva. Mitäs te näette tässä kuvassa? Minkälaisia? Ajatelkaa, että jokaisessa näistä on ehkä perhe. Voi olla, että kaikki perheenjäsenet ei ole paikalla, mutta mitä erilaisia perheitä ajattelisit, että näissä kuvissa on? Sä voit Iina vaikka aloittaa. Jokaisella kuvalla on minusta onnellinen perhe. Okei. Ja keskellä on tavallinen perhe. Ensimmäinen kuva. En osaa sanoa suomeksi, eli se on perhe, jolla on miten voin sanoa? Onko se yksi huoltaja? Eli vain perhe, jossa vain äiti tai isä? Joo, voi olla. Mä ajattelen, että ehkä tässä kuvassa tai tässä kuvassa voisi olla, että on niin kuin yksinhuoltajaperhe. Mm. Joo, mutta mä kerroin ensimmäisessä kuvassa, ja siellä on kaksi miestä. Kaksi miestä. Joo. Onkohan sillä perheellä nimeä, että jos Suomessahan voi mennä naimisiin, voi rekisteröityä parisuhteeseen tai voi mennä naimisiin kaksi miestäkin, niin mikä voisi olla semmoinen kohtelias tai sopiva nimi tällaiselle perheelle? Onko se avaliitto tai avioliitto? Okei, se juridisesti kyllä. Joo, juridisesti voi olla, mutta jos ihan virallisesti katsotaan, niin se voisi olla sateenkaariperhe. Mm. Mm-hmm. Niin mielenkiintoinen sana. Joo, sateenkaariperhe. Mm-hmm. Ja tässä on ihan virallinen määritelmä. Mä voin tuosta vaikka kopioida tämän määritelmän, että minkälainen on sateenkaariperhe. Varmasti arkikielessä voi sanoa, että on homo- tai lesboperhe, mutta mä ajattelen, että se ei ole niin kaunis, tai no en tiedä, varmaan riippuu ihmisestä, kuka käyttää mitäkin, mutta jos mä katson tuolta Terveyden ja hyvinvointilaitoksen sivuilta, missä on määritelty erilaisia perheitä juridisesti, niin siellä käytetään tätä sanaa sateenkaariperhe. Ja se on sellainen perhe, jossa yksi tai kaksi vanhemmista on seksuaali- tai sukupuolivähemmistön edustaja, kuuluu johonkin sellaiseen ryhmään. Ja usein puhutaan, että se on homo- tai lesbovanhempien ja heidän lastensa perheitä. Ja tämä on aika uusi termi, se on 1990-luvulla niin kuin tullut tämä perhe. Tuossa on tämä määritelmä on Wikipediasta, mutta mä voin laittaa tuohon työterveyslaitoksen sivuilla on THL. Mä laitan teidän tuonne chattiin, niin siellä on paljon lisää tästä aiheesta, kun saan tuon chatin tuosta auki. Noin. Nyt tulee sinne teidän chattiin. Joo, mitäs vielä? Minkälaisia perheitä vielä näkyisi tässä? No, tämä on toinen koira. Onko se, mikä voi hyvä sana, ihmisrottu, mutta tämä on niin kuin erilainen ihmisrottuperhe. Joo. Siitäkin löytyi tuolta ihan oma nimitys. Mm. Eli voi olla eri kulttuuritaustasta tuleva perhe. Ja tämä on myöskin virallinen nimi sellaiselle perheelle. Ja se, miksi näillä on erilaisia nimiä, niin esimerkiksi
Kelan sivuilta löytyy. Siellä voi olla erilaisia tukia vähän erilaisille kategorioille ja se on sellaisia niin kuin juridisia asioita, että on määritelty siksi. Eli eri kulttuuritaustasta tuleva perhe. Näin. Kyllä. Joo. Entäs vielä? Niin, ja sitten voi tietysti olla, että jos on sellainen, että tarkoititko Sergei sitä, että siinä on niin kuin esimerkiksi isä on suomalainen ja äiti on jostakin toisesta maasta, niin sitten se voi olla myöskin usean kulttuurin perhe. Ja. Ehkä helpompi olisi sanoa monikulttuurinen perhe, mutta tuolla Työterveyslaitoksen sivulla käytetään tätä usean kulttuurin perhe. Niin käytetään sitä nyt tässä meilläkin. Mitäs vielä voisi olla? Mitäs sitten, jos se perhe on tosi iso, tai sitten jos se, no ehkä toi yksinhuoltajaperhe on tavallisesti aika pieni, mutta se voi toisaalta olla myöskin iso, jos on esimerkiksi isä ja 5 lasta. Miettikääs, tulisiko vielä erilaisia perheitä mieleen? Perhe, jolla on paljon lapsia. Niin, onko sillä jotain nimeä, oletteko te kuulleet? En tiedä. Synonyymi sanalle iso tai? Suuri. Niin, suurperhe. Sen nimi on suurperhe ja sitten tietysti, no voi puhua pieni perhe, mutta se on ihan tavallinen sana, mutta suurperhe on sellainen termi, mitä käytetään tällaisessa tilanteessa. No mitä sitten, jos on joku onnettomuus, esimerkiksi perheessä isä tai äiti kuolee tai vaikka molemmat vanhemmat kuolevat ja sitten lapselle täytyy löytää uusi perhe. Mikäs perhe se on? En muista sana. Onko adoption? En siellä suomeksi. Joo, se on ihan sama sana. Adoptioperhe voi olla. Aha, joo. Adoptio. Joo, adoptioperhe. Tai esimerkiksi mulla on 2 lasta, jotka eivät ole biologisesti mun omia lapsia, tai on ollut, toinen on jo aikuinen, niin he ovat sijoituslapsia. Voi olla sijoitusperhe. Joo. Tiedättekö te, mitä tarkoittaa sijoittaa? Mm-hmm. Mitä kaikkea voi sijoittaa? Sijoittaa. No. Miksi? No sijoittaa niin kuin paikkaa tai kohtaa. Niin, kyllä, joo. Eli mä voin mutta sijoittaa. Mutta se on verbi. Joo, kyllä. Joo. Posti sijoittaa kaupankeskuksessa. Joo, ei. Mutta se on toinen verbi, eli on sijoittaa ja sitten on sijaita. Aha. Ja sijaita plus missä, eli sä tarkoitit Sergei tätä, että esimerkiksi vaikka Tampere sijaitsee Hämeessä tai Pirkanmaalla. Okay. Joo. Mut sijoittaa plus mihin? Eli nyt mulla on vaikka tässä kynä ja nyt mulla on kahvikuppi täällä, mä laitan tämän. Oi, siellä oli kahvia vielä. Mä laitan tämän kynän tuohon kahvikuppiin, mä sijoitan sen. Mutta tiedättekö, joo Iina. Sama kuin laita. Joo. No, mutta myös rahaa voi sijoittaa. Oletteko te sijoittaneet rahaa? Tilille esimerkiksi. Niin. Se on vähän sama kuin investoida, eli sä sijoitat rahaa pankkiin ja sitten siellä voi olla osakkeita ja sitten tulee prosentteja paljon, raha kasvaa siellä, niin silloin sä sijoitat. Sä voit sijoittaa rahaa myös, sä ostat ekstra asunnon ja sitten otat siihen ehkä vuokralaisia ja sitten sä olet rikas vanhana, kun sä ehkä myyt sen asunnon. Sä sijoitat. Eli voi sijoittaa ja myös jos on lapsi, jolla ei ole
vanhempia tai vanhempi on esimerkiksi sairas, niin se lapsi voidaan sijoittaa sijaisperheeseen tai sitten johonkin toiseen paikkaan, mutta sijaisperhe on yksi. Tarkoittaako, että sijaisperhe on sama kuin, määräaikainen perhe? Se voi olla, joo, se voi olla. Eli adoptio on sellainen, että jos lapsi tulee virallisesti, esimerkiksi voi olla jostakin toisesta maasta koditon lapsi, hän tulee juridisesti ihan niin kuin oma lapsi, mutta sijoituslapsi on siitä erilainen, että aina on täällä takaraivossa täällä ajatus siitä, että jos vanhempi on myöhemmin kunnossa, terve ja lapsi voi sitten mennä takaisin kotiin. Eli siinä on sellaisia tapauksia, että se lapsi voi olla ihan koko elämän sitten samassa perheessä. Esimerkiksi mulla toinen lapsi, hän oli 7 vuotta, kun hän muutti minun perheeseen, ja sitten hän on niin kauan, kun hän on täysi-ikäinen. Toinen lapsi oli vain 2 vuotta, kun hän oli sitten jo melkein täysi-ikäinen silloin, kun hän muutti. Että hän on nyt jo muuttanut pois. Ja mun omat lapset ovat aikuisia jo. Että mulla on 2 biologista ja sitten 2 sijoituslasta. Joo, hyvä. Mutta tulisiko vielä erilaisia perheitä? Tuossa kuvissa ei ehkä ole. Ehkä me voidaan katsoa täältä, mennään tänne seuraavalle sivulle, niin katsotaan, täällä on nyt nämä sanat, mitä me äsken katsottiin, eli on suurperhe, on sijaisperhe, yksinhuoltajaperhe. Mitä se tarkoittaa uusperhe? Mikä se on? Se on vähän erilainen. No, onko se, että perhe juuri jälkeen häätään? Eli uusperhe, niin kuin uusi perhe. Hyvä idea, ei. Mutta ei. Ei. Voi. Ei. Harmi. Joo. Onko uusia veikkauksia? Uusi perhe. Ehkä hän esimerkiksi lapset tulee. Vaimo on syntyy. Ja nyt on vauva ja yhdessä on uusi perhe. Yhdessä on uusi perhe. Joo, no se on vähän sama, onko se sama idea kuin Sergeillä? Se ei ihan riitä. Voi olla, Karine, että sä tarkoitat oikeaa, mutta mä en vielä ymmärrä. Joo, en tiedä. Miten voi selittää? Joo. Onko, minkälainen historia tällä perheellä on? Onko ensimmäisen kerran naimisissa vai onko monta kertaa naimisissa? Esimerkiksi monta kertaa. Joo. Eli jos esimerkiksi 2 ihmistä, he olivat naimisissa aikaisemmin ja heillä on ehkä lapsia, eli voi olla, että jos nyt on mies ja nainen ja sitten he eroavat ja heillä on lapsia, niin sitten vaikka mies ja sitten toinen eronnut henkilö, nainen tai mies, menevät yhteen ja sitten on 2 vanhan perheen vaikka 10 lasta yhdessä. Eli kombinaatio 2 perheestä. Selitin varmaan vähän huonosti, mutta ymmärrättekö, mitä mä tarkoitan? Kyllä. Joo, tarkoititko, Karine, tätä? Joo. Joo, okei, no niin, sitten. Eli eronnut henkilö plus hänen lapset ja sitten menee naimisiin eronneen henkilön kanssa ja myös hänen lapset tulee mukaan, niin siellä voi olla paljon lapsia, on
kahden eroperheen lapset sitten yhdessä uudessa perheessä, niin se on uusi perhe. Raivis, tervetuloa mukaan. Haluatko sä puhua myös? Moi. Moi. Tuletko mukaan juttelemaan? Joo, minä tulen ja kuuntelen nyt. Kiitos. No niin, minä opiskelen suomea oikein vakaan aika. 4 kuukautta. Okei, sä puhut tosi hyvin jo. Ja kiitos. Joo, me puhutaan perheistä. Ja... Joo, ymmärsin. Joo, mitä sä ajattelet, mitäs voisi tarkoittaa? Täällä on tämmöinen kuin monikkoperhe. Tiedätkö, mikä on monikko? Monikko on minä ajattelen, että paljon ihmistä, en tiedä, monikko. On monikko, kyllä, se on plural, se on monikko. Ja se tarkoittaa sitä, että on vaikka yksi raskaus, mutta syntyy monta lasta samaan aikaan. Uh-huh. Tiedätkö, mitä tarkoittaa, jos on kaksi lasta syntyy samana päivänä? Mikä sana? En tiedä. Joo, auttakaa. Kuka muistaa? Kaksoset. Kyllä. Kaksoset. Twins. Se on kaksoset. Entäs jos on kolme lasta? Kolmoset. Kyllä. Entäs neljä? Neljäset. Joo. Voiko olla vielä enemmän, jos on viisi lasta samaan aikaan? Viitoset, joo, kyllä. Ne on viitoset, mutta se on jo, voi olla, että se on jo, ainakin biologisesti se on varmasti, se raskausaika voi olla aika iso haaste. En tiedä, jos on hyvä kunto, niin sitten. Joo, mutta ne on monikkoperheitä, jos syntyy monta lasta samaan aikaan. Kaksoset, kolmoset. Oletko sinä kaksonen tai kolmonen tai onko sun perheessä tai suvussa? En tiedä, kolson. Serkku, joo, serkku. On. Ja hän on myös kaksoset ja hän on syntynyt kaksoset. Joo, ja se on kai geeneissä, että jos on geneettisesti suvussa on kaksosia, niin hän on itse kaksonen ja sitten hänen lapset on kaksoset. Joo. Kyllä. Isän siskolla, mun tädillä, hän oli kaksonen, mutta sitten se toinen kaksospuolisko kuoli, kun he syntyivät, mutta sitten täti jäi eloon. Mutta valitettavasti sitten toinen puoli kaksosista ei ollut tarpeeksi vahva. No sitten täällä on tällainen, kun vammaisten lasten tai vanhempien perhe. Mitä se tarkoittaa? Millainen perhe? No vammaisen lasten tarkoittaa, että hän käydä vamma. Joo. Eli voi disabled. Kyllä. Kyllä. Eli siellä voi olla Downin syndrooma tai sitten CP-vamma. Aha. Tai voi olla joku kehitysvamma. Ja se tietysti vaikuttaa perheen elämään. Mitä ajattelette Suomessa? Onko se minkälainen tilanne, jos perheessä on vammainen lapsi, niin mä ajattelen, että varmasti eri maissa on vähän erilainen suhtautuminen tai sitten myöskin apu yhteiskunnalta. Onko teillä tietoa? No, minusta Suomessa valtio auttaa tosi paljon perheitä, joilla on tällaisia lapsia tai ihmisiä. Ja myös tällaisilla ihmisillä on vuorovaikutus toisten ihmisten kanssa. Se on hyvä tilanne. Joo.
Joo, kyllä ainakin niin kuin systeemissä on tukea, on rahallista tukea, mutta myös sitten hoitotukea, että jos isä ja äiti ovat tosi väsyneitä vammaisen lapsen hoitamiseen, niin sitten tämä lapsi voi mennä esimerkiksi viikonlopuksi, voi olla tukiperheeseen tai sitten voi olla joku sellainen laitos tai koulu tai joku paikka, missä sitten lapsi voi olla vähän aikaa ja vanhemmat voivat levätä. Joo, ja nykyään puhutaan paljon siitä, että myös vammaisten lasten pitäisi esimerkiksi voida tehdä työtä, ja sitten työtä pitäisi muotoilla sillä tavalla, tai siis tietysti sitten kun he kasvavat isoksi, työtä pitäisi muotoilla sillä tavalla, että he voisivat tehdä vaikka vähän aikaa, ja se vammaisten lasten perheitä tuetaan sekä koulussa että aikuisena. En tiedä, tuetaanko tarpeeksi, mutta kuitenkin idea on se. Hyvä. No sitten meillä on täällä vielä yksi, mistä me ei olla puhuttu, niin leskien eronneiden, tai sitten voi olla sellaisia perheitä, että äiti tai sitten, no isä tarvitsee varmasti jonkun, joka synnyttää sen lapsen, mutta paljon puhutaan myös siitä, että esimerkiksi nainen haluaa lapsen, mutta hän ei halua lapselle isää. Tällaisiakin perheitä on. Nyt en kysy mielipidettä vielä, vaan tässä on puhutaan tuossa sitten tunnin lopussa mielipiteitä. Niin, eli voi olla sellaisia, että itse haluaa olla yksin perhe tai sitten on joutunut eroamaan. Mikäs on leski? Konstantinos, mä huomasin, että sä tulit. Haluatko sä puhua myös? Haluatko sanoa? Voi kirjoittaa tuonne chattiin myös. Joo, no Sergei oli sanomassa, kerran vaan. Mikä on leski? No leski on ihminen, joku puoli on kuollut. Joo. Ja no, se on näin. Kyllä. Esimerkiksi kyllä. Joka tapaturma tapahtui ja töissä. No, ja ihminen jäädä yksin. Joo. On tapahtunut jotakin ja sitten jää yksin. Tai sitten voi olla joku erotilanne. Tai sitten voi tosiaan alun perinkin haluta sitten jäädä yksin. Eli tässä on näitä erilaisia perhetyyppejä ja nämä mä löysin tuolta Terveyden ja hyvinvoinnin laitos, eli nämä ovat, voit katsoa sieltä. Siellä on sukupuolten tasa-arvo ja sitten perheet ja vanhemmuus. Minkälaisia erilaisia tyyppejä siellä löytyy ja kaikki nämä ryhmät saavat vähän erilaista tukea Suomen valtiolta. Ja tuossa on vielä juurikin tämä, että eri perhemuodot Kelan systeemissä, niin ne saavat vähän erityyppistä tukea. Esimerkiksi adoptioperhe saa kotihoidon tukea vähän enemmän, vähän erilaiset kriteerit. Ja sitten jos on kaksoset, kolmoset, neloset, vitoset, niin tällaiset perheet saavat Kelasta enemmän rahaa ja voivat olla enemmän aikaa kotona lapsen kanssa. Kuka muistaa paljonko, kuinka pitkä on äitiysloma Suomessa? Ehkä 9 kuukautta. Karinella taitaa olla. Joo, 9 kuukautta. Ja sen jälkeen voit hoitaa lapset, jos haluat, mutta normaali on 9 kuukautta. Kyllä, joo. Ja melkein aika monet Suomessa ovat sen 9 kuukautta, mutta sitten se kotihoidon tuki on niin pieni, että monet menee töihin. Joo. Kuinka vanha, Karinne, sun pienin lapsi on? Oletko sä vielä virallisesti äitiyslomalla? Hän on 2 vuotta. No niin, joo. Eli hän on aloittanut päivän joo.
Just, hän on päiväkodissa, joo. Mutta täällä on tämä monikkoperhe, sitten sateenkaariperhe oli se seksuaalisen vähemmistöön kuuluvat kombinaatiot. Sitten on uusi perhe, kaksi eronnutta ihmistä perustavat uuden perheen ja voi olla molempien lapset yhdessä. Ja sitten voi olla tämä yhden vanhemman perhe. Voi olla oma halu tai sitten voi olla joku tilanne, mikä on tapahtunut. Nyt puhutaan vähän erilaisia reaktioita ja Konstantin, sä voit tulla mukaan. Sä voit kirjoittaa chattiin, jos haluat puhua, niin mä kysyn myös sinulta. Mutta otetaan vaikka Raivis nyt ensin. Raivis, sinä katsot kadulla on tosi iso perhe. Tällainen tosi, tosi iso perhe. Tässä on ehkä kaksi vanhempaa ja sitten on tosi paljon lapsia. Ja sitten tämän ison perheen lapset tulevat ja kova ääni. Ne pitävät kovaa meteliä. Onko sulla idea, mitä sä sanot tälle lapselle? Kauhean tilanne, koska joskus, jos sanoo, että menee äidin, toinen perhe ei tykää. Ai jaa, onko sulla käynyt tällä tavalla? Joo. Okei, no mitä sä sanoisit? Esimerkiksi, jos lapset joskus haritsee, mä sanon toinen perhe, että anteeksi, että minun tyttö tehdä korkeaa. Meteliä. Joo. Niin sä voit sanoa, mutta sitten mitä sanoo toiselle perheelle, niin sano, että hei anteeksi, sinä häiritset, mene äidin luokse ja ole varovainen ja mene äidin ja isän luokse, mutta aika usein on sellainen tilanne, että oma lapsi voi olla, että kaupassa tai sitten jossakin paikassa pitää meteliä, niin anteeksi, mun tyttö pitää meteliä. Toivottavasti hän ei häiritse sinua liian paljon. Sä näet tällaisen tilanteen. Sun lapset tai naapurin lapset ehkä on vieneet sohvan pellolle ja katselevat siellä Netflixiä. Mitä sä sanot heille? No, jos hyvä sää ja vanha sohva ei ole ongelma, niin minä voin sanoa, että ok, te voitte katsoa Netflixiä. Mutta jos se on mun, en tiedä, paras sohva, minä voin sanoa, miksi... Kannoitte sohvan ilman mun hyväksyntää, tai mä sanoisin lupaa, ilman mun lupaa. Joo. Miksi? Ja pitää laittaa sohvan takaisin paikalle. Joo, takaisin. Oli hyvä, teillä on 5 minuuttia, minä odotan. Teillä on tasan 5 minuuttia aikaa. Kyllä, joo, esimerkiksi näin. Hyvä. Tässä on nyt lapsen lapsi, ei ole nähnyt, ehkä koronan takia ei ole nähnyt mummoa pitkään aikaan. Ja toi mummo näyttää aika onnelliselta. Mitä sä ajattelet, että mummo sanoo? No, miksi hän ei tullut? Mulla on suklaakakku talla, olkaa hyvä. Ja mitä muut? Mä odotan mun lapsen niin kovasti. Voit tulla joka aika, kun haluat. Ja mitä muut. Esimerkiksi lauantaina on hyvä päivä, koska mulla on
tuoret pirakat ja niitä muut mummot tehtävät. Niin, joo. Hei, nyt mulle tuli mieleen, mummot aika usein, ne on juuri tällaisia, niin kuin Sergei sanot, että ota. Tiedätkö, mitä se, mikä sana on sellainen, että joku henkilö niin kuin ota, ja sitten ei mulla ole nälkä, en nyt jaksa, ja mä juuri söin. Ei, ota. No en tiedä, mikä sana. Kuka tietää? Aika usein mummot tuputtaa, he tuputtavat jotakin, eli tässä on nyt sulle tätä ruokaa ja ota. Se on mummojen rooli, mummojen tehtävä ja varmaan vaarienkin tehtävä joskus. Tässä kuvassa on perhe ja on mummo ja pappa. Ja he eivät tapaa lapsia pitkään aikaan. Se on vähän sama, mitä Sergei puhui. Mitä sä ajattelet? Mitä tämä iso isä sanoo? Hyvää ruokaa. Voi sanoa vaikka hyvää ruokahalua ja voi sanoa ehkä, että ota lisää kakkua. Mitäs muuta hän voisi sanoa? Haluatko sinä juot? Joo, se on hyvä. Haluatko sinä juotavaa? Haluatko sinä juotavaa? Se on hyvä. Joo, okei. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Ja Karinelle varmaan sitten seuraava. Ja mä laitan tämän, mikä mulla oli tuolla aikaisemmin. Niin tää on, mä ajattelen, että on Suomessa aika tyypillinen. Mä luulen, että teidän monen kotimaassa on sellainen tilanne, että isovanhemmat, niin kuin omat lapset hoitaa paljon isovanhempia, mutta Suomessa on aika tyypillistä, että sitten kun vanhukset ovat niin kuin jo tosi vanhoja, niin sitten he muuttavat vanhainkotiin, kun he eivät enää selviä yksin. Voi olla, että lapset asuvat 100 kilometriä tai 500 kilometriä, ja tämä on tosi vaikea tilanne perheissä normaalisti. Mitäs Karine sä ajattelet? Mä laitan tämän uudestaan, niin tulee toi. Joo, mitä sä ajattelet, että tämä tytär voisi sanoa äidille? Okei, mä sanon hänelle, että mulla on tosi kiire päivä töissä joka päivä ja en pysty hoitaa sinua tosi hyvin. Mutta jos menee vanhusten kotiin, siellä hän voi hoitaa sinua tosi hyvin aamu, ilta asti. Ja, mutta kun sulla ovat vanhusten kotissa, mä soitan joka päivä ja koko viikon loppu mä tulen kylän. Joka viikon loppu. Joo. Joo. Ja sä varmasti käyttäisin ihan samoja sanoja, jos minä puhuisin omalle äidille ja yrittäisin houkutella. Mä luulen, että mun äiti ehkä haluaisikin mennä. Hän on joskus sanonut, että hän tietää yhden vanhainkodin, että sitten kun hän on oikein vanha, niin hän ehkä haluaisikin mennä, mutta aika monen vanhan ihmisen kanssa ei ole sama. Monet haluaisivat olla tutussa kodissa ihan loppuun asti. Voisitte valita tästä yhden ja kertoa, mitä sä ajattelet jostakin näistä aiheista. Jos et ymmärrä, mitä tarkoittaa, niin voit kysyä. Mistä sä haluat kertoa mielipiteen? Esimerkiksi ensimmäinen kohte A, mitä perhe merkitsee minulle. Joo. Minulle perhe on tärkein asia elämässä, koska mä haluan hoitaa
ihmisestä, lapsesta, tyttärestäni ja miehestäni. Ja minulle on hyvä, jos, no, koska mulla on mieheni ja hän on mun tuki, voisinko sanoa? Joo. Ja voisin keskustella mistä tahansa. Ja hyvä, että on ihmiset, mieheni, tytäreni ja vanhemmat, jotka voivat hoitaa minua. Jos tarvitsen apua. Joo, joo. Hoitaa myös minua vastavuoroisesti, jos tulee joku ongelma, jos tarvitsen apua. Kyllä. Joo, ja se on se sellainen niin kuin läheisten ihmisten verkosto, joka toivottavasti toi näkyy, toi teksti, se oli hyvä. Kyllä, mitä sä sanoit. Mä yritän joka päivä hoitaa kaikista mun perheestä ja toivon ja uskon, että he myös hoitavat minua. Joo, joo, ja mä sanoin tuossa tuon sanan, se on vastavuoroista. Eli olette varmaan kuulleet sanan vuorovaikutus. Kyllä. Se on se interaktio. Ja sitten vastavuoroinen on se, että kun sä huolehdit sun perheestä, niin sun perhe vastavuoroisesti huolehtii sinusta. Eli se on sellainen. Hyvä, kiitos Iina. Entäs Sergei, haluatko kommentoida tai antaa mielipiteen jostakin näistä? No, ehkä toinen kappale, että numero B. Joo, hyvä. Joo, no se vaikuttaa paljon. Esimerkiksi minä ja mun isäveli ovat niin erilainen ihmiset, koska mun isoveli alkaa tupakoida, kun hän oli lapsena. Ja sitten nyt hän on vielä tupakoida, mutta se ei häiritse kenenkään. Mutta sitten kun mä olen syntynyt, mun isä ja äiti opiskelit nämä, että mä voin tulla mikä tämä mun kaveri pahan seuraan, eli mun kaverit voi olla niin hyvin, niin unohdin kaikki sanat tänään. Joo, eli sun kaverit olivat. Mutta sitten kun mun lapsena mun vanhemmat seuraavat, mikä se on imperfekti. Seurasivat, joo, kuka oli mun ystävät ja mitä mä tein. Joo, mutta mun isäveli sai paljon, mikä tämä on suomeksi freedom. Eli, joo, eli okei, nyt mä ymmärrän, mitä sä tarkoitit. Joo. Eli sun isoveli sai aika vapaan kasvatuksen. Joo, vapaan kasvatuksen. Hän sai kasvaa vapaammin kuin sinä, mutta sitten kun vanhemmat huomasivat, että voi olla, että täytyy olla vähän enemmän kontrollia, niin sitten he kontrolloivat enemmän sinua, seurasivat enemmän, mitä sä teet. Joo. Mä luulen, että mulla kävi samalla tavalla. Mä olin isosisko ja sitten mä sain tosi vapaan kasvatuksen, mutta sitten kun mä olin aika villi lapsena, niin sitten mun sisko oli todella tarkassa kontrollissa. Sisko sai kärsiä. Joo, hyvä. Kiitoksia, Sergei. Haluatko Karine vielä sanoa mielipiteen jostakin näistä asioista? Kuka hoitaa
lasta perheessä. Joo. Mielestäni kaikki perheet täytyy hoitaa lasten kotona. Joo. Mutta nykyään esimerkiksi mies haluaa, että vain heidän vaimo hoitaa lapset kotona. Ja kotimaassa on normaali idea, että vaimo hoitaa lapset. Joo. Kyllä. Kotona. Joo. Joo. Ja... Mutta mielestäni on hyvä idea, että molemmat perhe hoitaa lasta. Joo. Mun kotimaassa nainen hoitaa tavallisesti lasta, mutta mun mielestä on hyvä, että molemmat hoitavat lasta. Joo. Ja se, mä luulen, että Suomessakin se on ihan sama juttu, että on sellaisia traditionaalisia rooliperheitä, jossa äiti hoitaa enemmän lasta ja sitten isä vähemmän, mutta nykyään se on aika tavallista, että molemmat hoitaa paljon ja sitten on sellaisia perheitä, jossa sitten isä hoitaa. Nyt on variaatiota paljon enemmän. Kiitos. Sitten taas ensi viikolla jatketaan, jos olette vapaana ja katsokaa, siellä tulee pari striimiä vielä tänään. Kiitos. Kiitos. Moi moi. Mukavaa viikkoa.